No, että mun pitäis suunnitella näille, miksi sä päädyt hakemaan tähän ohjelmaan? No mä hain tähän ohjelmaan, koska mä oon aina ollut tosi kiinnostunut maanmittauksista ja maantieteistä ja kartoista, niin mä ajattelin, että se geoinformatiikka on niin kuin mun juttu. Ja sitten tietysti mä olin myös kiinnostunut kiinteistötaloudesta ja just erityisesti kiinteistömarkkinoinnista. Fanni, mikä on mielenkiintoisinta sun mielestä tässä alassa? No yksi ehdottomasti mielenkiintoisimmista jutuista on mun mielestä se, että mahdollisuuksia on ja valtavasti. Eli tästä niin kuin ohjelmasta ei valmistu mikään yhteen tiettyyn ammattiin, vaan erilaiset urapolut ja muut on hyvinkin laajoja. Ja se on mun mielestä tosi mielenkiintoista. No, mun mielestä mielenkiintoisinta geoinformatiikassa on se, että mä oon päässyt käyttämään tosi paljon erilaisia ohjelmistoja ja niin kuin luomaan just semmoisen niin kuin tosi laajan kuvan siitä, että mitä geoinformatiikan opiskelijat niin kuin tekee työelämässä. Mun sivuina on kauppakorkeakoulun puolelta toi liiketoimintaosaaminen. Ja mä valitsin tän sivuina sen takia, koska mä huomasin, että siinä on tosi hyvät mahdollisuudet tukea tätä kiinteistötalouden pääainetta. Ja se oli mun mielestä tosi mielenkiintoinen. Mun sivuaine on ollut tietotekniikka, ja se oli semmoinen yllätys mulle itsellenikin. Mä en ajatellut, että mä tulisin tykkäämään ohjelmoinnista niin paljon kuin mä sitten päädyin tykkäämään siitä. Eli ekan fuksi ohjelmointikurssin jälkeen niin totesin, että tätä mä haluan tehdä tässä niin kuin sivulla. Ja siitä on ollut tosi paljon hyötyä myös mun maisteriohjelmassa. Millaisia uramahdollisuuksia tällä alalla on? No mä oon itse tällä hetkellä töissä ylioppilaskunnalla ja siellä mä oonkin vastuussa just kiinteistöpuolen jutuista, eli pääsen ihan konkreettisesti näkemään, että miten niin kun ylioppilaskunnan omistamia kiinteistöjä käsitellään ja miten esimerkiksi niitä tässä ollaan kauppaamassa. Ja se on ollut tosi mielenkiintoista ja mä toivonkin, että jatkossa myös pääsen näkemään tämmöistä niin projektiluontoista toimintaa ja erityisesti mua kiinnostaa myös se, että miten nämä kestävyyden näkökulmat just kiinteistöpuolella pystytään ottamaan huomioon, niin toivon, että sellaisiinkin työpaikkoihin sitten tulevaisuudessa päädyin. Mulla on ollut tässä vaiheessa jo aika erilaisia työtehtäviä. Ja mä oon esimerkiksi ollut omalla alalla töissä kaupungilla paikkatietoharjoittelijana ja siinä mä oon päässyt tosi hyvin käsiksi esimerkiksi 3D-mallinnukseen. Mut sen lisäksi tällä hetkellä mä oon tutkimusapulaisena ihan tuossa meidän omalla laitoksella. Ja siinä taas mä pääsen tosi paljon niin käyttämään omaa luovuutta. Mikä sun mielestä on ollut parasta opinnoissa? Opinnoissa parasta on niiden mielenkiintoisuus. Sitten se, että täällä pääsee yhdistämään opintoja juuri mitä ne itse haluaa. Myös opiskelijayhteisö ja opiskelijaelämä on sellaista, jotka on vienyt ainakin muut tähän ihan mukana. Fanni, mikä on ollut sun mielestä kiinnostavin kurssi, minkä sä oot käynyt? Mä oon käynyt tosi monia hyviä kursseja ja mun mielestä meidän kurssien monipuolisuus on ihan mahtavaa. Yksi, mikä on jäänyt mulla tosi hyvin mieleen, on sellainen kurssi, joka käsitteli just kiinteistötalouden perusteita. Ja siellä oli niin monipuolisesti toteutettu se kurssi, että se jäi tosi hyvällä tavalla mun mieleen. Siellä oli eri luennoitsijoita joka kerralla, oli oppimispäiväkirjaa ja erilaisia tehtäviä, eikä edes ollut tenttiä. Ja se siitä jäi mulle tosi hyvä mieleen. No mun mielestä mielenkiintoista mun opinnoissa on ollut se, kun mä, ja ihan ehdottomasti siisteellä se, että mä pääsin vaihtoon Kanadaan, ja siellä mä pääsin käyttämään niin geoinformatiikkaa niin ulkomailla ja tutustumaan niin kansainvälisiin opiskelijoihin. Millaiselle lukiolaiselle sä suosittelisit tätä pääainetta? No varsinkin kiinteistötalouden opintoja mä suosittelisin lukiolaiselle, joka on kiinnostunut tekniikasta yleisesti, mutta myös taloudellisista jutuista. Täällä pääsee niin hyvin yhdistämään näitä molempia ajattelumaailmoita ja asioita, niin uskoisin, että sellaisille lukiolaisille varsinkin tämä olisi tosi hyvä. Mites Alli, millaisille tyypeille suosittelisit tätä? No mä suosittelisin sellaiselle lukiolaiselle, joka on kiinnostunut tulevaisuuden kaupungeista ja niiden suunnittelusta tosi monesta eri näkökulmasta. Tai just se geoinformatiikan näkökulma ja erityisesti, jos on kiinnostunut esimerkiksi ohjelmoinnista. Ja sitten toisaalta on se kiinteistötalouden näkökulma, eli se taloudellinen näkökulma. Entäs bye bye? No,
Mä suosittelisin semmoiselle lukiolaiselle geofmatiikkaa, joka on kiinnostunut tekniikasta, mutta sitten erityisesti on niin kuin valmis kokeilemaan uusia juttuja, koska tätä todennäköisesti ei ole päässyt millään tasolla kokemaan vielä lukiossa, niin tässä tulee niin kuin esimerkiksi ohjelmointipuoli, sitten pääsee myös yhdistämään maantieteen osaamista ja sitten myös niin kuin yhteiskunnan tieteet.